No niin, iltaa ja tervetuloa tänne seuraavaan meidän striimiä ja myös sitten video. Eli tämän ohjelman nimi on Säteileekö banaani? Mä olen Henna Joukainen, olen ensimmäisen vuoden jatko-opiskelija, teen kokeellista fysiikkaa. Ja mulla on täällä seurana myös toinen jatko-opiskelija. Joo, eli mun nimi on Sonja Kujänpää. Mä teen myös kokeellista ydinfysiikkaa, mutta eri ryhmissä kuin Henna. Ja mun tutkimus keskittyy enimmäkseen laserien ja radioaktiivisten isotooppien pariin. Mä oon Mikael Reponen, tutkijatohtorina töissä, vastaan tästä studion toiminnasta laserien lähteistä. Mikael tosiaan tulee pitämään meille tämän ohjelman loppupuolella laserdemon. Mutta ennen sitä me tullaan tässä näin varsinaisesti esittelemään säteilyyn liittyviä mielenkiintoisia ja jänniä juttuja, ilmiöitä ja yksityiskohtia. Meillä oli ennen tätä striimiä jo julkikysely, jota kautta kuka tahansa on voinut meille lähettää kysymyksiä juuri säteilyyn liittyen. Mutta ilmeisesti ei kuitenkaan ollut ihan kaikista julkisin kysely, koska sinne ei ihan hirveästi ole tullut muuta kuin ihan viime sekunneilla, että niihin me ei ole valitettavasti päästy vielä perehtymään. Mutta hyvin on sisältöä löytynyt jo tässä. Ja tietenkin vielä striimin aikana voitte lähettää meille kysymyksiä ja me pyritään niihin vastaamaan. Ja jos se onnistuu, me luvataan palata niihin myöhemmin vielä kommenteissa. Ja tämä ohjelma tosiaan on jatkoa tälle fysiikan laitoksella monta kertaa tutkijoiden olleelle Säteileekö-ohjelmalle, jossa ihmiset tai kaikki on päässyt tutustumaan ja todistamaan kokemaan säteilyä ihan paikan päällä ja päässyt juttelemaan myös tutkijoille. Ihan vaikka asioita, joita heitä on pohdituttanut paljon. Mutta tänä vuonna tämä ei ollut mahdollista, joten me haluttiin luoda tämmöinen vähän rennompi ja perusjuttuihin perustuva ja säteilyyn liittyvä edelleen ohjelmanumero. Sonja voisi vielä tähän kertoa, että mitä muuta me ollaan tämmöisen striimin lisäksi tehty. Joo, eli kun tämä tapahtuma on nyt tänä vuonna kokonaan ollut, niin me ollaan tehty tuonne YouTubeen ainakin tällä hetkellä meillä on julkaistuna 2 videota. Toinen on lämpökamerasta ja me demotaan siinä kaikkia mielenkiintoisia juttuja, mitä ne näyttää lämpökameran lävitse. Ja toinen video meillä on, että miettii tämmöisellä germaanium ilmaisella radioaktiivista isotooppia, mikä löytyy tuolla ihan palovaroittimien sisältä. Ja meillä sitten ensi viikolla tulee semmoinen sumukammio-video, ja me siellä sitten näyttää, mitä mielenkiintoisia hiukkasia me löydettiin sitä sumukammiosta. Joo, se tulee olemaan tosi mielenkiintoinen, kunhan me nyt saadaan se ensin valmiiksi. Joo, siis mä voitaisiin mennä ihan itse asiaan. Joo, eli miten se säteily oikeastaan on? Eli ihan perustus lähdetään liikkeelle. Eli säteily on siis energiaa, joka virtaa sähkömagneettisen aallon tai hiukkasten liike-energian mukana. Ja näitä tyyppejä on esimerkiksi valo, UV-säteily, infrapuna, varmaan on hyvin tuttuja, ja hiukkassäteilystä esimerkkinä vielä alkupäivä. Ja kun me ollaan nyt puhuttu näistä, tai ei ottaa näistä säteilytyypeistä, niin varmaan kiinnostaa tietää, että miten säteily löydettiin ensin. Se oli tämä röntgensäteily, mikä löydettiin vuonna 1895, eli Wilhelm Röntgen havaitsi tämmöisiä mystisiä X-säteitä, jotka sitten läpäisi materiaa. Ja sitten heti seuraavana vuonna tämän perään niin Henry Becquerel löysi radioaktiivisuuden, ja sitten tämän jälkeen heti löydettiin näitä muita radioaktiivisuuden ja säteilytyyppejä, ja tutkimus kehittyi hyvin aktiivisesti. Sitten kun tästä säteilystä nyt on puhe, niin otsikossa jo mainittu, niin säteileekö banaani oikeasti? Kyllä ja ei. Siis kyllä säteilee. Se säteilee esimerkiksi paljon 40 isotooppia, mutta niin kyllä säteilee paljon muukin luonnossa. Eli jos tämän kysymyksen ymmärtää niin, että säteileekö se merkittävästi, niin siinä tapauksessa ei juurikaan. Eli jos meillä on yksittäinen banaani pöydällä, niin yhtä lailla se seinäbetonikin säteilee siellä sen banaanin lisäksi. Onko sitten jotain ruokaa, mikä säteilee kaikista eniten? Tuo on itse sellainen asia, mitä me oltaisiin haluttu enemmänkin perehtyä ja mittaa myös itse niitä polttoaineita, mutta valitettavasti me ei ole kerrottu sitä tekemään. Mutta kun me vähän nettiä tutkailtiin, niin ilmeisesti vaikuttaa, että lista ykkösen on semmoinen ruoka-aine kuin varapähkinä, joka ilmeisesti kerää siis radioaktiivista ainetta juurakkoonsa kautta itsensä. Ja seuraavana aika lailla joka kerta on tullut limanpalut tai voipalut, ja sitten seuraa banaani, porkkana, peruna ja niin edelleen. Edelleen tämä varapähkinä ilmeisesti on tosiaan kaikista eniten säteilevä. Mutta tässä kohtaa on kyllä pakko mainita, että esimerkiksi varapähkinä, niin sen syömistä tulee rajoittaa sen runsaan selenipitoisuuden takia, ei niinkään sen säteilyn takia. Eli muut vaarat on paljon todennäköisempiä kuin se säteily siellä. Tästä säteilystä on puhuttu, niin miten voisi tietää, että joku asia säteilee ja miten sitä voi havaita? No, säteilyhän ei voi havaita ihmisen aistein, sitä ei voi nähdä, sitä ei voi kuulla, sitä
sitä ei voi haistaa eikä maistaa, joka teki hyvin vaikeaksi niiden videoiden kuvaamisen, niiden keksimisen. Jotta säteilyä pystytään havainnoimaan, tarvitaan jonkinnäköinen ilmaisin, ja siihen vaaditaan edelleen se, että se säteily vuorovaikuttaa jotenkin tämän ilmaisimen kanssa. Ja se vuorovaikutus riippuu sen säteilyn tyypistä, sen energiasta ja sekä myös sitä materiaalista, minkä kanssa se vuorovaikuttaa. Mutta tietenkin, jos me tiedetään, että millaista säteilyä meillä on siellä tiedossa, me voidaan se materiaali sitten valita siihen ilmaisimeen. Eli siis toisin sanoen pitää tietää etukäteen jo, että millaista säteilyä siellä on, tai arvata, mitä siellä on, jotta osataan valita se oikein ilmaisin. Ja nyt kun meillä on tällaisia perusjuttuja käyty tässä näin riittävästi ehkä, niin me voitaisiin lähteä vähän korkeammalle. Eli jos me oltaisiin avaruusasemalla, niin millaista säteilyä siellä olisi ja kuinka paljon? Avaruusasemalla altistetaan tämmöiset kosminen säteily ja se tulee tuolta ulkoavaruudesta tai sitten ihan auringosta ja se koostuu pääasiassa protoneista, mutta siellä on mukana myös alppahiukkasia, elektroneja tai sitten muita raskaita ytimiä. Ja jos oltaisiin 450 kilsaa korkeassa avaruusasemassa tuolla avaruuden rajalla, niin siellä sitten päivässä saatu säteilyaltistus olisi 1/3 siitä, mitä keskiverto suomalainen saa täällä maapinnalla ollessaan luontosäteilystä. Ja sitten kun päästiin tähän vaiheeseen, niin mikä siellä luonnossa sitten säteilee ja mistä se sitten on peräisin? No, luonnossa ehkä eniten tai ainakin tunnetuin säteily on se raadon, joka on siis peräisin peruskalleista olevasta luonnon uraanista. Eli tämä uraani siis hajoaa siellä ja sen hajoamistuotteet hajoaa ja nämä hajoaa ja niin edelleen. Eli on semmoinen hajoamisketju siellä, jonka siis yksi välivaihe on se raadon. Ja sitten tässä syntyy kaikennäköistä säteilyä. Sitä raadonista syntyy sitä aaltosäteilyä. Sen lisäksi luonnosta löytyy myös kaikennäköisiä muita radioaktiivisia isotooppeja, muun muassa hiili-14, jota käytetään siis radiohiiliajoitukseen. Eli voidaan siis tutkimaan päätellä, että minkä ikäinen joku hyvin vanha näyte on. Ja nyt kun taas ollaan täällä luonnossa ja on varmaan katsojatkin ehkä joskus aikoinaan lukeneet jostain tai pohtineet jopa tämän perusteella, että jos sieltä sitä säteilyä on, niin pitäisikö esimerkiksi jotain ruoka-aineita rajoittaa tai paljonko siinä oikein säteilyä. Eli marjatasienethän siellä luonnossa on mitä suositumpia luonnonotteja Suomessakin. Niin tästä vielä eteenpäin, miten sieni säteilee eniten? Sienissähän säteilee cesium 137, mikä on tosiaan peräisin siitä Tsernobylin laskelmasta. Ja sitä on sitten eniten havaittu tuossa Rosebudissa ja vähiten esimerkiksi kantareiteissa. Mutta missään nämä pitoisuudet ei ole mitenkään niin iso, että sen syömistä pitäisi rajoittaa. Siellä sitten ihan muut myrkyt voi olla vaarallisempia kuin tämmöinen pieni radioaktiivisuus. No, mitä tämä säteily sitten tekee luonnolle, kun Tsernobylistäkin oli puheen? Tosiaan, että jos kasveja ja eläimiä siellä Tsernobylin alueella niin tietysti pystyy poistamaan sieltä, niin ihmiset evakuoitiin ja sitten niiden puhdistaminen sitä radioaktiivista pölystä, mikä siellä sitten pääsi leviämään, oli hyvin hankalaa. Niin säteilyaltistus oli siellä silloin, kun se tapahtui, niin hyvin iso ja on iso myös edelleen. Ja tosiaan se säteily pystyy aiheuttamaan mutaatioita ja kehityshäiriöitä. Ja sitä on havaittu Tsernobylin alueella esimerkiksi myyhissä ja vesikasveissa. Eli säteilyhän on siis vaarallista, koska se vaurioittaa DNAta. Sitten kun DNA vaurioituu, se voi korjautua väärin. Ja tästä aiheutuu sitten se DNA-ketju mutaatio, josta voisi aiheuttaa syöpää ja pahimmassa tapauksessa kuolema. Sitten tästä vaarallisuudesta oli puhe, niin mitenkäs tätä voi sitten estää säteilyn alttiiksi? Joo, voidaan sitten tästäkin kertoa. Eli tässähän on sitten nämä 3 sääntöä, eli aika, etäisyys ja suojaus. Eli pidetään mahdollisimman vähän aikaa säteilyn lähteen lähellä. Pidetään siihen mahdollisimman paljon etäisyyttä ja suojataan riittävästi, jotta se säteily ja sitten se suojan läpi. Ei tosiaan sitä kautta saa sitä säteilyä. Tarkemmin suosittelen lukemaan tästä esimerkiksi säteilyn turvallisuuden sivuilta. Löytyy paljon paremmin kuin mitä me tässä pystytään esittämään. Sitten viimeisenä, että miten säteilyä voidaan hyödyntää? No, säteilyä hyödynnetään lähinnä sen takia, koska se pystyy kulkemaan materiaalin lävitse ilman, että se vaikuttaa siihen suuremmin, ei esimerkiksi riko sitä. Erityisesti voidaan ajatella, jos ihmistä halutaan tutkia sisältä, niin ei anneta leikata sinne. Tai on joku materiaalikappale, jonka sisällä halutaan nähdä. Eli siis varmaan kaikilla on hyvin tuttu röntgentutkimukset. Eli röntgensäteilyä käytetään niissä hyväksi, mutta röntgensäteilyä käytetään myös muussa läpivalaisussa ja turvatarkastuksessa. Sen lisäksi voidaan hyödyntää vaikka UV-säteilyä ilman ja veden desinfiointiin.
mikroaaltoja mikroaaltounissa mukaisestikin. Ja myös sitten valoa, josta päästään aasinsiltana tähän laaseriinkin. Eli tähän kohtaan voitaisiin sitten ottaa se laaserdemo, eli tänne on kysymyksiä. Nähtävästi. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Siirtoon. Siirrytään tähän säteilyn vähän niin kuin tutumpaan puoleen, eli tähän näkyvään valoon, mikä on tätä niin sanottua ei-ionisoivaa säteilyä. Tarkoittaa sitä, että yksittäisellä fotonilla, toisin kuin esimerkiksi noin 1 000 000 kertaa voimakkaammalla gammafotonilla, ei ole mahdollisuutta ionisoida vaikka DNA-molekyyliä. Periaatteessa sama ilmiö, sama fotoni ainoastaan, samanlainen fotoni ainoastaan eri energia. Ja meillä on tässä esillä useita lasereita, jotka tuottavat tämmöistä koherenttia valoa, koherenttia säteilyä. Enimmäkseen täällä näkyy tämä vihreä. Tässä on meneillään myös paljon muutakin, punaista, infrapunaa ja sen sellaista. Esimerkiksi meillä on tässä tämmöinen voimakas pumppulaser, neodymium-tyyppinen laser, josta tulee noin 100 wattia parhaimmillaan vihreä valo. Sitä ohjataan noin muihin lasereihin, titanisaffirilasereita, jotka toimivat vahvistimena muille aallonpituuksille. Näihin palataan sitten tuossa 8 aikaan tarkemmin. Katsotaan sitten, että miten nämä toimii ja miten me tehdään näitä. Vähän muutakin jätää. Mutta ihan yleisesti sille, että mitä tässä nyt on. Enimmäkseen näkyy tässä pöydällä. Tässä näkyy enimmäkseen sanotaan peilejä ja linssejä, jotain kiteitä ja tietenkin paljon alumiinista ja muista käräksistä rakennettuja telineitä näille optisille elementeille. Ja esimerkiksi näkyisi parhaiten tämä näin. Tämä vihreä pumppulaser ohjataan tällaisilla hyvin tälle aallonpituudelle säädetyillä peileillä, tiettyjen linssien läpi, muiden peilien läpi tänne titanisaffiripiteeseen, josta sitten tämä itse laserointi efekti käynnistyy tämän pumppulaserin vaikutuksessa. Mutta tosiaan palaillaan tähän sitten tarkemmin 8 aikaan. Joo, oliko meillä vielä jotain demonstraatioita tämän kanssa? Palataan siihen 8, silloin parempi show. Okei, selvä. Joo, onko niitä kysymyksiä vielä ilmestyksiä? Ja vieläkään. Joo. No, tässä vaiheessa voisin vielä kertoa tosiaan sen, että meillä tuli tosi hyviä kysymyksiä, että niitä Sonjan kanssa jo katseltiinkin, hieman pohdittiin, mutta valitettavasti ei päästy muotoiltamaan niitä sellaisia, että kehdottaisiin niitä ääneen täällä vielä sanoa. Eli me tullaan sitten jälkikäteen siihen stream-tallenteeseen myös vastaamaan niihin. Eli jos olette lähettäneet kysymyksiä, niin pohditte, että no miksei se nyt sitä me julkisesti ole täällä vielä sanonut, niin ehkä se sinne vielä tulee. Joo. Tässä vielä jotain muuta mieleen. Eipä siinä kai sitten mitään. Kiitos mielenkiinnosta.